Tämän illan teema on elämä voi muuttua. Ja en tiedä, onko tässä pehmentynyt, mutta me ollaan muuttamassa tuonne Seinäjoelle ja uuden asunnon hommaaminen oltu. Ja sitten on jouduttu katsoa uusia tilanteita sinne, vähän tapettia ja maalia seinään. Niin mä oon katsonut noita sisustusohjelmia ja kyllä minua niin murtaa. Ei minua ennen murtanut, mutta nykyisin niin murtaa, kun näkee, kun sellainen ihan tavallinen koti, niin maalilla saadaan hienon näköis. Niin mä oon huomannut, että nykyisin niin kuin kyynel ihan niin kuin vuotaa, niin mä ajattelin, että kyllä se kovakin kaveri voi muuttua ja elämä voi muuttua. Aikaisemmin ei murtanut, eikä ollut kykyä aistia mitään. Täysin kylmä, kova, tunteeton kaveri, joka elämä oli kovettanut, ihmiset oli kovettanut, olosuhteet oli kovettanut. Teille, jotka ette tunne tai tiedä, niin ennen 25 vuotta oli 7 vuotta vankilassa ja papereissa luki tarkasti vartijoita, on karkaamisaltis ja oli paljon eristyksessä. Ensimmäisen tuomiokin yli puolet ajasta eristettynä semmoinen reilusti alle 20 kaveri. Niin mä tiedän, mitä on yksinäisyys ja tiedän, mitä on joutua tekemisiin itsensä kanssa. Niin tämä illan teksti on semmoinen, että tämä on oikeastaan niin mun rukousaihe määrätyllä tavalla myöskin, että tulispa tämmöinen aika. Ja kun mä luen tämän tekstin, niin te, jotka löydätte tämän otsakkeen, joka annan tälle illan julistukselle, niin pääsette heti siihen, mutta kyllä mä sanonkin sen, mutta kuuntelepa tarkasti tämä Jumalan sanan paikka. Tämä on Markuksen evankeliumista ja Markuksen evankeliumin ihan alkupuolelta ensimmäisen luvun. Koko tämä saarna käsittelee ensimmäistä lukua, mutta jakeesta 35, hyvin tutut jakeet. Varhain aamulla, kun vielä oli pimeä, Jeesus nousi ja lähti autioon paikkaan rukoilemaan. Simon ja ne, jotka olivat hänen kanssaan, kiiruhtivat Jeesuksen perään. Ja löydettyään hänet, he sanoivat, kaikki etsivät sinua. Jeesus sanoi heille, menkäämme muualle lähikyliin, jotta voisin julistaa sielläkin, sillä sitä varten minä olen tullut. Ja hän lähti ja saarnasi kaikkialla Galilean synagogissa ja ajoi ulos riivaajat. Herra, kiitos siitä, että saamme astua sinun sanasi maaperälle. Saamme astua sinun sanasi vaikutusalaan. Kiitos, Herra, sinun sanasi saan pyytää oikein, saisi olla elävää. Saisi olla voimallista. Saisi mennä niille alueille, jotka tänä päivänä kosketusta tarvitsevat. Herra, auta meidän puolustusmuuriemme lävitse sanasi tunkeutuvan sellaisella voimalla ja sellaisella voitella ymmärrämme taivasten valtakunta on lähellä. Jumalan poika rakastaa meitä. Rakastaa niin paljon, että antoi henkensä meidän edessä. Kiitos, Herra, siitä, että liikut täällä ja kiitos, Herra, siitä, että myöskin rakkautesi kautta siunaat meitä. Anna sellainen hetki, jossa on pyhyyttä, jossa on hyvän tuulisuutta ja jossa on sellaista muutoshalukkuutta ja muutosvaltiutta. Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Päivällä kerroin tuolla lohikeiton äärellä, että tässä on pari henkilöä, oikeastaan kolme, jotka tuntevat minut aika hyvin ja hienosti, niin on tietysti Heidi ja Kari, joiden kanssa olen saanut matkaa taivaltaan. Ja kyllä täytyy sanoa, että se oli upeaa nähdä, millä tavalla Heidi antoi elämänsä Jeesukselle. Hän antoi niin tosissaan, että vaikka hänen sydämellä oli rakkaus tätä ihanen vävyä kohtaan, tosin kun katsotte niitä pidätyskuvia, niin siitä ei millään uskoisi. Mutta Heidi näki jotakin erilaista kuin muut näkivät. Ja se päättäväisyys, millä hän oli elämänsä Jeesukselle antanut, vakuutti myöskin Kari, joka oli ulkona kuin lumiukko näistä hengellisistä asioista. Siitä lähtien olemme saaneet yhdessä ikään kuin taivalta tehdä ja olemme saaneet siunailla toinen toisiamme. Ja Heidi ja Kari tuossa 20-vuotis tapahtumassa luin sellaisen hienon raamatun paikan tuolta Jumalan sanasta, Jeremian kirjasta, ja se raamatun paikka ikään kuin kuvaa hyvin Heidi ja Karin elämää. Siellä sanotaan, niin kuin kuvaa minun ja sinunkin elämää. Näin sanoo Herra, joka sen tekee, Herra, joka sen luo ja toteuttaa. Herra on hänen nimensä. Kuuntele.
huuda minua avuksesi, niin minä vastaan sinulle ja ilmoitan sinulle suuria ja salattuja asioita, joita et tiennyt. Ei tiennyt Kari ja Heidi sitä, että miten Jumala alkaa johdatella. Ei tiennyt Kari ja Heidi sitä, että heidän elämänsä syntyy Mira-niminen pikkutyttö, Mirva-niminen pikkutyttö, Markus-niminen nuori komea mies. Ei tiennyt sitä, että kutsu lasketaan Kari ja koko perheen ylle. Ei tiennyt, mutta on olemassa sellainen hieno asia kuin Jumalan suunnitelma. Katsoppa vähän vieruskaveria ja sanoit, vau. Nimittäin Jumala laskee joskus unelmia ja haaveita meidän elämään. Tuli mieleen vuosien takaa semmoinen pikkupoika, jolla oli unelmia ja haaveita sydämessä. Se oli semmoista vanhakantaista aikaa tuolla Amerikassa. Tämän pojan isä oli kiertävä työntekijä, koulutti hevosia siellä ja täällä. Ja poika joutui isän mukana vaihtamaan kouluja usein. Yhdellä koululla opettaja sanoi, että kirjoittakaa aine, mikä teistä tulee isona. Poika kirjoitti muiden mukana aineen ja vei sen opettajalle ja opettaja luki sitä ainetta ja katsoi tuota poikaa ja sanoi, kuule, tämä on ihan liian epärealistinen aine sinun kaltaisellesi pojalle. Kirjoita aine uudestaan tai saat nelosen. Poika oli nimittäin kirjoittanut, että minusta tulee hevoskouluttaja niin kuin isästäkin. Mulla tulee olemaan paljon hevosia, upeat laitumet, hienot tallit ja kartano järven rannalla. Poika meni kotiin ja kertoi tämä isälle. Isä sanoi, että tee niin kuin haluat, mutta muista, jos et kirjoita uudestaan ainetta, saat nelosen. Poika mietti illan, tuli aamulla kouluun, antoi opettajalle täsmälleen saman aineen ja sanoi, että kuule opettaja. Mulle riittää tästä aineesta nelonen, mutta aion pitää unelmani ja haaveen. Hänen nimensä on Montu Roberts. Hänen elämästä on kirjoitettu kirja Hevoskuiskaaja. Hänen elämästä on tehty elokuva Hevoskuiskaaja. Ja hän ei ole ainoastaan hevosille ollut ikään kuin turva ja turvatekijä, vaan toistakymmentä adoptiolasta on heidän perheessään kasvatettu. Unelmat ja haaveet. Tämä on teille tuttu tietysti, mutta kerran kysyttiin koulussa myöskin, että mitä unelmia ja haaveita, mikä susta tulee isona, niin yksi poika viittasi ja sanoi, että musta tulee isona poliisi tai palomies, jos en pääse niihin, niin sitten menen kyllä töihin. Sekin oli ihan hyvä. Yksi tyttö kirjoitti, että musta tulee opettaja tai lentäjä, ehkä opettaja, niin ei putoa niin korkealta. Että unelmat ja haaveet on tarkoitettu säilytettäväksi. Vielä ennen kuin tämä alkupuhetta ja yritän lämmittää teitä tässä koko ajan, niin Anssi, kun kirjoitti tämän kirjan, niin mietin sitä myöskin, että ei ole montaa miestä, tosiasiassa joku kaksi minun lisäksi, jotka on lukenut minun ja Mirin rakkauskirjeitä. Tosiasiassa, niin kuin huomaatte, niin mulla juttu luistaa paremmin kuin kirjoitus, niin mä en jaksanut hirveästi kirjoitella, mutta puhuin tunnin puhekasetteja ja on ne niin imeliä. Ei ehtikään sormet oikein tahdosta, kun mä niitä kuuntelen tänä päivänä. Ja yksi talvipäivillä oltiin tämmöinen helluntaiherätyksen tämmöinen tavallaan vastuunkantajien päivät, niin yksi meidän majoittaja sanoi, että sinä jäit hyvin mieleen. Mä olin soittanut kotiin, niin nähtävästi mä olin aika hengellinen näissä omissa asioissa. Mun soitto oli tällä, niin sanoi, jäit kahdesta asiasta mieleen. Ensinnäkin sä tiskasit aterian jälkeen, ei ollut tiskikoneita. Mä olin suostunut tiskaamaan, no mä olin 10 vuotta vankiloissa tiskannut. Ja toinen oli se, että sä soitit kotiin, niin se oli erikoinen puhelu. Mä olin soittanut näin, että vaimolleni, hei, Markku veli täällä, rauhaa. Ilmeisesti tämä hengellisyys oli ollut semmoista vähän erilaista. Nyt kun olette päässyt tällaiseen hyvään läsnäoloon, niin ymmärrätte myöskin sen asian, että hengelliset asiat ei ole sitä, että me otetaan joku kuori päälle. Yritetään olla jotakin muuta kuin mikä sisältä pulppuilee. Joku sellainen aidoimmilla olema hengellisyys on sitä, että ihminen on sisäisesti onnellinen, tietää päämäärä ja tavoitteet. En muista, onko Karin tämän listan mukaan, mutta se jostakin tällaisesta puhuit meillä käydessä ja löysin tämän vaan netistä, niin sinä tulit mieleen ja tuli tämä, mutta otan nämä pointit ihan vaan teille ajatukseksi.
Yksi sairaanhoitaja, joka oli vuosia ollut parantumattomasti sairaita hoitanut, sairaanhoitaja, kertoi, mitä ihmiset katuu hetkeä ennen kuolemaansa. 5 asiaa. Olisinpa elänyt, kuten itse halusin, eikä niin kuin muut odottivat. Hän huomasi, että ihmiset oli tällaisten asioiden edessä, kun jokaisella meillä on se tilanne, että me ollaan ikuisuuden kynnyksellä. Raamattu ei tunne kuin päivän matkoja ja me ollaan askeleen päästä ikuisuudesta. Ikuisuus ei ole tuolla joskus jossakin, vaan ikuisuus on tässä. Kari ja minun kaveripiiristä on pitkästi yli 100. Mulla on yli 200 kaveria, joka on tapettu, tehnyt itsemurhan tai kuollut yliannostukseen. Mä suunnilleen tiedän, mitä on kuolema. Yksikään heistä ei odottanut kuolemansa. Yksikään heistä ei ajatellut epäonnistuvansa, mutta väärät valinnat elämässä johti siihen. Eli jokainen meistä on ikuisuuden kynnyksellä ja meidän ajassa tekemät valinnat tekee sen, että me ollaan joko ikuisesti onnettomia tai ikuisesti onnellisia. Taivaaseen ei pääse toivomalla, vaan tekemällä taivaallisen isän tahdon. Saitteko kiinni? 5 asiaa. Ensimmäinen asia oli, olisinpa elänyt kuten itse halusin, en niin kuin muut odottivat. Olisinpa tehnyt vähemmän töitä. Monet pani koko unelmansa ja haaveensa siihen, että on tämmöinen taloudellinen rinki. Mä oon ollut tuolla Seinäjoella kaupunginhallituksessa ja kaupunginvaltuustossa ja on hieno nähdä, miten ihmiset arvostaa koulutusta, työtä, kaikkia tällaisia asioita, mutta saattaa olla ihminen kadoksissa kokonaan. Ja sen takia on paljon tärkeämpää se, mitä on sisäpuolella kuin se, mitä on ulkopuolella. Mä otan kuvaa vaan tänä päivänä, että monet ihmiset ajattelee sillä tavalla, että niin kuin ulkoa sisäänpäin. Sen takia nuoret rupeaa käyttää päihteitä. Sen takia monet pukeutuu aina vähän eri tavalla. Tai miehille on hirveän tärkeä, millä autolla ajaa tai millä metrolla menee. Tai joku tällainen kulkupeli aina, että mikä on. Mutta kristitty ihminen ajattelee taas näinpä, että elämä lähtee sydämestä. Arvot ja arvostukset lähtee täältä. Nämä ihmiset viimeisellä hetkellä tajusivat, että voi kun olisin enemmän ollut ihmisten kanssa, jotka oli lähellä ja oli tärkeitä. 3. Olisinpa uskaltanut ilmaista tunteitani. Ja kyllä mua siunaa. Mä olin tuolla erilaisten iltapäivässä. Se oli kehitysvammaisten ja tällaisten lasten ja nuorten iltapäivä. Me on pitkään aikaa ollut niin dynaamisessa kokouksessa. Ensimmäinen oli se, kun mä tulin sinne, niin tuli semmoinen down-tyttö vastaan, semmoinen 12-vuotias, sanoi, oh, ihana nähdä sua, Timotikka. Tuntui niin hyvältä. Tuli halaamaan, vaikka nyt ei sattunut nimi ihan kohdalleen, niin kumminkin ihana oli nähdä. Ja heidän vuorovaikutuksensa oli sellaista, että sinne kommentoitiin väliin ja annettiin tulla. Ja semmoisessa ilmapiirissä muutos on mahdollista. Minua ei muuttanut huippusaarnamiehet, ei elokuvat, ei tällaiset tekijät, vaan nuori tyttö, joka uskalsi elää vakaumuksessa todeksi. Ja kun hän tuli vankien eteen, niin se oli jotain käsittämätöntä se kauneus ja puhtaus, joka tuossa vaaleetukkassa 15-vuotiaassa tytössä oli. Me oltiin niin kuin olevinaan kovia kavereita, mutta pitkästä aikaa mä näin jotakin todella sellaista, jossa oli, että oli niin kuin ryhti sisäisesti kohdallaan. Tyttö ei ollut niin kuin jotenkin erikoinen ulkoisesti, mutta erikoinen sisäisesti. Se puhtaus, joka loisti hänen katseestaan. Katsopa vieruskaverin katsetta, että onko mikä kirkkaus siellä. No. Se on jotakin sellaista. Meillä oli kavereilla silmät kuin kalakaupassa, että ei paljon elämää. Unelmat ja haaveet ei ollut toteutunut ja monet oli taipumassa ikään kuin pois tästä elämästä. Olisinpa pitänyt yhteyttä ystäviin, on 4. asia. Olisinpa antanut itseni olla onnellisempi. Tiedättekö, ei ihmistä tee onnelliseksi, vaikka voittaisi koko maailman omakseen, mutta saisi sielulleensa vahingon. Ihmisen sisäinen elämä ja sisäinen vaikutus on sellainen, että voi olla köyhä ihminen, joka ei omista paljon ulkonaisella kehällä, mutta omistaa sisäisesti taivasten valtakunnan todellisuuden. Semmoinen, että hymyilyttää vaikka jos minkäännäköistä lääkitystä. Halleluja.
on vaan sisäisesti hyvä olla. Ja tämä mun teksti on sellainen, minkä toivoisin tähän aikaan. Kaikki kyselevät sinua. Mä toivoisin, että tästä ajasta tulisi sellainen, että kaikki kyselisi Jeesusta. On muuten erikoista, et kuule tämän päivän saarnapöntöstä, tosi harvoin kuulet tällaista puhetta, kun teidän pastori puhuu. Että hän kohtaa ihmisiä niin kuin tämän kirkon ulkopuolella niin kuin ihan oikeasti. Hän niin kuin juttelee ja rukoilee ihmisten kanssa. Me ollaan tehty tämä paljon vaikeammaksi kuin mitä on tuo todellisuus. Ja kun me Karikas käytiin tuolla kaduilla, niin nyt oli hieno, kun ennen oli minä se, joka esitteli niin kuin, ja oli niin kuin se keulahahmo, niin eihän ne nyt minunkin nyt mitään huomiota. Katso, että mikä on tuo vanha hukko tuolla Karilla mukana, että no, ehkä se on joku näitä diakoneja siinä. Eikä mitään. Mä yritin yhdeltäkin nuorelta kaverilta kysyä, että onko tämä joku paikallinen toi tämmöinen päiväkeskus. Katso minua. Ja kun Karin tuijottamista. Minkä takia? Jotakin on nähty tämän pastorin elämässä. Jotakin sellaista, josta veli tuli kertomaan, että oli nuoria kaaleita tuossa, jotka ei tullutkaan syömään, vaan sanoi, että mennään pyytämään siunausta. Tämä aika on sellainen, että Jeesus meissä, kirkkauden toivo monille ihmisille. Markus 1.36 sanoi, varhain aamulla, kun vielä oli pimeä, Jeesus nousi, lähti aitoon paikkaan rukoilemaan. Simon ja ne, jotka olivat hänen kanssaan, kiirehtivät Jeesuksen perään. Löydettyään he sanoivat hänelle, kaikki etsivät sinua. Kaikki kyselevät sinua. Kaiken kiireen, kaikkien niiden asioiden, mitä luetteli ihmisten ikään kuin katua, kaiken tuon vaikutusalan keskellä Jeesuksen elämän tärkein asia, että hän katsoi kokonaiskuvaa. Hän etsi Jumalaa ja etsi hänen tahtoaan. Ihmiset etsi aina näkyvää, Jeesus etsi näkymätöntä. Ja hän oli löytänyt yhden salaisuuden. Mä en tiedä, saanko mä tämän sanan sanottua teille sillä tavalla, että se on, mutta hän oli löytänyt Jumalan läsnäolon. Jumalan vaikutusalan. Ja kun mä sanoin tuon, se ei ollut niin kuin harkitsematon, että tämä murtunut mieli, niin tiedättekö miten tuntuu pahalta, jos ihmisen elämä on niin kyyninen, kylmä, kova, tunteeton. Että ei enää mikään tunnu miltään. Vedät mitä tahansa hihaa tai vedät mitä tahansa tästä, teet minkälaisia asioita, mistään et saa enää mitään. Ja sitten kun tulet sellaiseen vaikutusalaan, jossa Jumalan läsnäolo antaa sinulle jälleen tuntea niitä tunteita, jota pikkupoikana tunsin. Eikö ole aika hyvin koko todistuksesta taisi olla tällainen sanapari. Tuntee niitä tunteita, niin alkaa niin kuin ennallaan ristumaan jotain täällä sisäisessä maailmassa. Jeesus tiesi, että on olemassa salaisuus ja Jeesushan operoi Jumalan sanassa. Se mitä oli sanassa sanottu, sitä hän eli todeksi. Ja tässä sanottiin Jesaja 61:1. Hän halusi ja hänelle oli tärkeää, että Jumalan hengen vaikutus oli hänen elämänsä yllä. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan säljettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kirvoitusta, julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme kostonpäivää, lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisten päähän, antamaan heille juhlapäähineen tuhkan sijaan, ilohyljyä murheen sijaan, ylistyksen vaivan masentuneen hengen sijaan. Heidän nimensä on oleva vanhurskauden tammen, Herran istutus, hänen kirkkautensa ilmoitukseksi. Jeesus kyseli Jumalaa, ihmiset kyseli Jeesusta. Tässä on yksi salaisuus. Ne ihmiset, jotka kyselee Jumalaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niiden ihmisten elämästä alkaa myöskin jumalallinen vaikutusala viedä ikään kuin vaikutusta eteenpäin. Miksi Jeesusta etsittiin, miksi kaikki kyselivät? Markuksen evankeliumi 1:15 jae sanoo tällä tavalla. Kääntää tuosta sivun siitä, mistä luin äsken, niin ikään kuin taaksepäin. Niin
löytyy 15 jaa ja 15 jakeesta löytyy sitten tällaiset sanat. Siinä on muutama kohta, jotka haluan ikään kuin nostaa. Profeetta Jesajan kirjassa on kirjoitettu: minä lähetän sanan sadattajani sinun edelläsi. Hän valmistaa sinulle tien. Huutavan ääni kuuluu erämaassa: valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaiseksi. Niin Johannes kastaja tuli ja saarasi erämaasta parannuksen kastetta syntien anteeseksi saamiseksi. Koko Juudean maa ja kaikki jerusalemilaiset tulivat hänen luokseen ja hän kastoi heidät Jordanin virrassa, kun he tunnustivat syntinsä. Johanneksella oli yllään kamelinkarva vaate, hyötäisillä oli nahkavyö, hän söi heinäsirkkoja ja luonnonhunajaa. Hän julisti: minun jälkeeni tulee minua väkevämpi, jonka kengän paulaakaan minä en kelpaa maahan kumartuneena avaamaan. Minä olen kastanut teidät vedellä, mutta hän kastaa teidät pyhällä hengellä. Ja sitten sanotaan: niinä päivinä Jeesus tuli Galileaan Nasaretista. Ja Jeesuksen sanoma oli ensinnäkin hyvin mielenkiintoinen. Se tulee kaikilla elämän tasoilla. Jumalan aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa evankeliumi. Elävä uutinen sanoo: lopultakin aika on tullut. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Jättäkää syntinen elämänne ja uskokaa tämä ilosanoma. Ei ole nimittäin itsestään selvää, että on Jumalan aika. Jumalan aika yksilöiden elämässä, Jumalan aika yhteiskuntatasolla ja Jumalan aika yhteisötasolla. Tässä maassa muutamia aikoja sitten, presidenttiä myöten, julistettiin radioista, että on aika mennä Jumalan kasvojen eteen. Oli Jumalan aika yhteiskunnallisella tasolla. Sodan tuulet ja muut oli jättäneet lähtemättömän jäljen tähän kansaan, ja ainoa, mikä nosti tämän kansan ja teki tämän erikoiseksi tämän kansan, oli se, että kansallisella tasolla päättäjiä myöten käännyttiin elävän Jumalan puoleen ja tunnustettiin hänen valtasuuruutensa. Toinen taso, joka tulee niin kuin ylhäältä alaspäin, on yhteisötaso. Seurakunnissa alkaa puhalella sellaiset tuulet, että ihmisiä ei kiinnosta enää vaan istua ja olla uskossa, vaan heille tulee halu elää uskossa. Mä oon menossa Seinäjoelle ja parhaimmillaan siellä on 11 rukouskokousta viikossa. Ja se kertoo vaan siitä, että ihmiset kaipaa jotakin enemmän kuin vaan tätä ulkonaista kehää. He kaipaa elävän Jumalan läsnäoloa. Ja se, mikä on viimeinen tässä, on yksilötaso. Puhutaan etsikon ajasta. On sellaisia aikoja ihmisten elämässä, jossa Jumalan asiat kiinnostaa. Tänään oli ruokailussa yksi mies, semmoinen isohko mies, ja hän kommentoikin siinä jotakin, mutta mulle tuli elävästi mieleen yksi Kehusmaan Tomppa Pöri. Hän oli sellainen vankilas, että hän tuli aina mun sellin ovelle ja hirveästi rupesi kinaamaan uskoasioista. Ja sitten se oli semmoinen kehonrakentaja, viimeisen päälle kehonrakentaja Kemistä. Sitten sanoi: tuu mun selliin. Ja mä menin hänen selliin ja juteltiin hengellisistä asioista ja kohta sanoi, että mitä ihmettä sä tuut tänne kinaamaan näistä hengellisistä asioista. Mä että Tomppa, kuka tuli kenen selliin, kuka pyyti kenet minnekään. Ja se taistelu, joka oli hänen sisimmässään, sai hänet niin kuin välillä oli puolesta ja välillä oli vastaan ja välillä suojeli minua ja välillä katsoi vähän pitkään. Siellä käytiin taistelua tämän miehen elämästä, mutta eittämättä hänen elämässä oli Jumalan aika. Asiat vaan kiinnosti. Ja silloin kun Jumala tuli lähelle, ne ihmiset, jotka tajusivat Jeesuksen vaikutuksella, ne huusi yleensä: Herra Daavidin poika, armahda minua. Herra Daavidin poika, että saisin näköni jälleen. Tai Pitalinen: Herra, jos sinä tahdot, sinä voit minut puhdistaa. He tajusivat, että nyt liikkuu sellainen vaikuttaja, joka voi muuttaa kaiken. Ja usko tai älä, tänä iltana on sellainen vaikutusala, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ja kun te olette sillä omilla paikoilla, niin voi monenlaisia ajatuksia risteillä, mutta otatte oikein sellaisena rakkaudellisena sanomana, että Jumalalla on hyvät ajatukset sinua kohtaan. Hän haluaisi tehdä hyvää sinun elämää. Niin kuin päivällä sanoi, että hän ei ole tullut ottamaan kenenkään elämästä mitään hyvää ja hyödyllistä pois. Se, minkä hän ottaa pois antaakseen parempaa tilalle.
Toinen asia, kun Jumalan valtakunta tapahtui, niin tässä Markuksen evankeliumin alussa on mielenkiintoista se, että profeetiat, eli tämmöinen erikoinen sanomallinen puoli alkaa toteutua. Mitään, mitä tapahtuu, ei tapahdu ohi sanan. Ja viimeksi mä täällä kerroin, että vaikka me nähtäisiin mitään tai koettaisiin mitään, se ei ole pointti. Mutta mä näin unen, jos Ari voi tulla auttaa. Sen verran vakaa persoona siitä, että saadaan hyvä kuva. Arikin kanssa tuli tämän pitkän taivaleen takaa. Unessa minä näin Jeesuksen. Nyt oot tarkkana, tämä ei ollut ilmestys, vaan tämä oli uni. Ja kun mä heräsin sitä unesta, niin ensimmäinen sana oli, ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksen Jeesuksessa ovat. Mä heti kirjoitin ylös, ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksen Jeesuksessa ovat. Ja se oli Jumalan sanan paikka. Mutta kun mä näin Jeesuksen, niin se oli merkillistä, että mä en nähnyt hänen kasvojaan, minkä näköinen hän on. Jos joku olisi kysynyt, että minkälainen tukka, minkälainen paha, se on ihan sama kuin vaimo kysyy multa, että se jää se rouva, että minkälainen paha. Mä ajattelin, että ei ole hajuakaan, että se oli vaan semmoinen, sanotaan nyt niin kuin naisilla on 3 ikäkautta, nuoruus, keski-ikä ja sinähän näytät hyvältä ikä, että se on joku näistä. Eli tämä pointti, mutta en voi sanoa niin kuin ulkoista pointtia, mutta yksi minkä voin sanoa oli se, että hänen koko olemuksensa huoku hyväksyvää kautta. Ja sitten siinä oli erikoista se, että kato pari mua sille lempeästi. Silleen niin kuitenkin terävä lempeästi. Niin siinä on se, että Ari niin kuin tietää, mitä minussa on. Ja siitä huolimatta rakasta, niin se oli siinä unessa käsittämätön todellisuutta. Mä tajusin, että Jeesus tietää, millainen minä olen. Ihan juuria myöten. Ja vaikka minä onnistuisin täällä niin kuin kävelemään ja rauhaa, niin se ei ole se koko todellisuus. Siellä on monenlaisia taisteluja, mutta niin Jeesus näki tämän ja sitä huolimatta rakasti. Ja mulle jäi se tunne, että siinä rakkaudessa oli myöskin semmoinen ihmeellinen muutosvoima ja muutosvaikutus. Eli kun sä oot tänään, niin hän on täällä sanansa ja pyhän henkisen kautta, ja kun hän katsoo sinua, uskottaa ja älä, hän tietää tarkalleen, mitä sinun sisimmässä on, ja siitä huolimatta rakastaa. Hän katsoo lempein silmin sitä potentiaalia, mikä oli pienessä pojassa, joka sinun musta tulee isona hevoskouluttaja, niin kuin isästäkin. Kiitos Arke. Vedit hyvin. Tosi hyvin. Toinen asia. Pimeys alkaa paljastua. Se on merkillistä, kun Jumalan kirkkaus alkaa lisääntyä. Pimeys alkaa paljastua. Ja ihmiset ei yleensä kestä vanhuskasten seurakunnasta tai ei kestä Jumalan läsnäolossa sen takia, että heidän sisäinen maailmansa paljastuu siellä. Ja minä kun tulin uskoon, niin mä luulin, että nämä saarnamiehet niin näkee niin kuin viimeiseen asti. Ja nyt saattaa näyttää, että mä oon suht koht rento. Mutta silloin ensimmäinen puhe ja todistuskin oli, niin mä olin niin läpimärkä. Kädet oli kylmät, mutta kosteet. Tuntui, että vesi tippuu sormenpäistä. Ja kun ensimmäisen puheen pini, niin suu kävi, mutta ääntä ei tullut, kun jännitti niin paljon. Et sisäisesti oli tosi rikki. Ja niiden tilanteiden keskellä oli tavallaan niin kuin sellainen, että kaikki näkee ja näki tuntee mun sisäilmaa. Pimeys kun alkaa paljastua, niin Jeesus ei koskaan toiminut sillä tavalla tähän jollakin tavalla nolastaa ja alaspaino ihmisen, vaan hän halusi paljastaa ihmisen sisäisen maailman, voidakseen korjata, auttaa ja nostaa. Sen takia sanotaan, että ja riivatut lähtivät ihmiset. Ihmiset oli erilaisten asioiden sitomia ja erilaisten vaikutusalojen alla, mutta kun kirkkaus tuli, niin vielä tänäkin päivänä valo voittaa pimeää. Halleluja. Meepä vaikka komeroon, tänä elämme komeroon, me kellariin. Ja täysin pimeään kellariin kynttilä siihen keskelle lattia ja sano itseksi, että on se vaan mahtavaa. Noin pieni kynttilä ja voittaa näin suuren pimeyden. Valo voittaa aina pimeyttä. Ja vaikka olisit kuinka likaseen tai iljettävään paikkaan tuo kynttilä, se säilyttää itse puhtautensa. Halleluja, olisipa hyvä saarnamuuten. Oona palatse. Puhuin tuossa vähän yläkertaa, kysyin neuvoja eteenpäin. Sairaat alkoi parantua ja evankeliumi alkoi kiinnostaa. Oli tullut Jumalan aika, oli tullut Jumalan valtakunta lähelle. Ja silloin ihmiset
alkoi muuttua. Kolmas kohta on, oli tullut halu luopua synnistä. He sisäisesti tajusivat, on jotain parempaa, on jotain aidompaa, on jotain kestävämpää, on jotakin täydellisempää. Ja heille tuli semmoinen sisäinen halu tehdä täyttä totta elämässään. Ja mä oon itse AA:ssa tullut uskoon. Miten moni tietää AA tai NA tai hyvä. Niin sehän ensimmäinen pointti siellä on se, että myöntää itselle, toiselle ihmiselle ja Jumalalle tekojen todellinen luonne. Ja jos ei ihminen itse myönnä, niin ei ole sellaista toimintamuotoa tai muuta, joka voisi auttaa ihmistä, jos ihminen itse ei halua. Ja Jumala on rakentanut tämän. Jumala ei kulje ihmisen omaan tahdon ylitse, vaan aina kysyy, mitä tahdot, että sinulle tekisi. Ja ihminen kun tajuaa tämän, niin sitä voisi kuvata siihen, että Bartolomeuksen suurin salaisuus oli se, että hän näki oman sokeutensa. Hän näki oman pimeytensä. Helen Kellerille sanottiin joskus kuurosokea ihminen, että on se surullista, että sinä et näe, etkä kuule. Ja sanoi, että surullista on se, että jos ihminen näkee ja kuulee, eikä silti näe. Tule ja seuraa minua, minä teen teistä. Niin kuin Jeesus tarttui Karin käteen, tämä on viimeinen pointti, keretään ennen puolta. Tarttui Karin käteen. Se on suuria ja salattuja asioita, joita sinä et tiedä. Niin se perustui siihen, että tule ja seuraa minua. Ei siis Tuppuraisen Markkua, vaan Jeesusta. Tule ja seuraa minua, minä teen sinusta. Jumala näkee meissä jokaisessa sellaisen potentiaalin, ja se aktivoituu Jumalan sanalla pyhässä hengessä. Saitko kiinni? Oli vähän pitkä lause, mutta hirveän terävä. Aktivoituu Jumalan sanalla pyhässä hengessä. Ja se alkaa vaan saada uutta muotoa meidän elämässä. Ja Kari, kun katsoo nyt 20 vuotta taaksepäin, niin paljon on muuttunut. Monet asiat on muuttunut. Joo, jotain tullut lisääkin. No se kuuluu tähän elämään. Joku sanoo mulle, että sulla on paino noussut. Mä ajattelin, no on, se 3,5 kiloa oli kun tulin tänne. Kyllä se jonkun verran pakkaa vielä kaikilla nousee. En tiedä mihin se sitten loppuu, mutta näin se on. Että siitä kun lähdetään, niin ihan, mutta siihen ei kento ollut ketään teitä takaisin. Joo. Eli tämä pointti on siinä vaan, että minä teen teistä. Ja hän alkoi tehdä opetuslapsista, oli Pietaria ja oli muuten, jotka ei ollut itsessään ikään kuin sellaisia aineksia, mutta hän alkoi tehdä. Tämä sanoma ja kuvio, että elämä voi muuttua, niin mä oikein haluan sanoa teille, että kun haavoitettu käsi lasketaan sun elämän ylle, sun sydämen päälle, tuon haavoitetun käden kautta alkaa virrata Jumalan ihmeellinen rakkaus, armo ja vaikutusala. Mun elämä muutti yksi kysymys. Sukevan vankilassa Kure Jore niminen kaveri, rundielokuvan toinen päätähdistä. Tatuoitu kaulaa asti, kysytään kysymyksen. Kuulin, hei, kuka haluaa muuttua? Mä nostin siellä takapenkissä käteen, enkä tajunnut, mitä se maksaa. Hän sanoi, että sinä, joka nostit käden, tuu tänne eteen. Ja pisin matka elämässä oli kävellä ihmisten mielipiteistä, kaikenlaisista arvostuksista, joita oli elämään tullut sinne eteen. Ja hän ei tyytynyt edes siihen, se on polvistutaan, mutta tällä hyvä viesti menee. Kaikki, mitä mä oon karkaamiselle ja muille sanonut mainetta, niin kaikki menee. Ja polvistuttiin, hän laski käden mun olkapäälle ja rukoili, Jumala, muuta tämän nuoren miehen sydän. Mä odotin jotain ulkonaista, mutta elämä lähtee sydämestä. Meni selviin. Katoin, että en ole hirveästi vielä uskovaisen näköinen, että milkohan pukkailee pintaa. Mutta siellä oli tämmöisiä aritapaisia realisteja, jotka sanoivat, että tämä laji ei lähde pinnasta, vaan tämä lähtee sydämestä. Oli mahtavaa olla 3 vuotta uskossa vankilassa. Niiden tilanteiden keskellä oppia uutta elämää. Seurata Jeesusta. Lukee sanaa, ja sana alkoi tehdä tehtävänsä. Ja siitä on nyt 30 vuotta, kun vapauduin. Tänä vuonna tuli 30 vuotta. Samalla viikolla vapauduin, samalla viikolla mentiin naimisiin. Ja 30 vuotta ollaan oltu avioliitossa ja 3 lasta. Ja jokaisen kohdalla niin suuria ja ihmeellisiä tekoja ja asioita, joista minä en tiedä. Mutta antaa yksi askel Jumalan suuntaan. Jumala varjelevan vaikutuksessa laskee sinne. Noustaanko yhdessä ylös? Meillä on muuten täällä äärettömän
voimallinen Jumalan pyhälläkin läsnäolo. Täällä on hieno operoida ja tää, nyt ollaan niinku sellaisessa taivaallisessa leikkaussalissa ja mä koen, että jonkun elämän kohdalla tää on sellaisessa niinku koko vartaloskannerissa. Valo liikkuu sun elämän, pyrit siellä paljastaa asioita, jos sä haluat. Ne voidaan hoitaa, ne on hoidettavissa olevia asioita. Lopultakin aika on tullut, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Jättäkää syntinen elämänne, uskokaa tämä evankeliumi. Jeesus sanoo, on kyse Jumalan ajasta, on kyse Jumalan valtakunnasta, on kyse ihmisen tarpeesta ja on kyse Jumalan ihmeellisestä rakkaudesta. Saako pyytää, että jos ihan laitat siinä hetkeksi vaikka silmätkin, niin tulee semmoiseen henkilökohtaiseen vaikutusalaan. Voit pitää vaikka penkireulasta kiinni, jos on sellaista, että tuntuu niin kuin, että heikottaa tai jotain muuta, niin voit ihan istua. Mutta tämä hetki on sen takia seistä, että me kunnioitetaan. Mä haluaisin kysyä, ketkä teidän joukossa tänään oikein kaipaa ja haluaisi saada uuden elämän mahdollisuuden. Haluaisi sanoa, Jeesus, tule minun elämään, muuta minun elämään. Anna mulle uusi, puhdas sydän. Anna minun olla ihminen, joka uudesti syntyy elämään toivoon. Kohta vaan paikalla käsi ylös. Jumala näkee siinä useita käsiä noissa ylös. Jumala näkee teidän kädet. Näkee niiden takana sydämet. Hieno nähdä tällaista rohkeutta tämän ajan keskellä. Ja niin kuin Jumala vaan sanoi, että kaudessa minä vedän teitä puoleen. En tiedä, että on olemassa toisenlaisiakin tilanteita ja toisenlaisia asioita. Mä muistan yhden pojan, joka on tuossa meidän ristisaattuessa. KK:lle taisi sanoa viimeisiä kertoja, että KK tuo ihan hyvä asia. Mutta on vielä muutamia juttuja pitää hoitaa. Rikkaan, hyvän kodin poika. Ja niille teille jäi niitä asioita hoitamaan. Koskaan ei tullut tämä nuori kaveri sille paikalle, että olisi saanut olla sinne Jumalan hetkessä. Tämä on Jumalan hetki. Onko uskoa teidän sydämessä tai perheväen keskellä sellaisia asioita, jotka haluaisitte Jumalle tehdä tiettäväksi, niin lapsien puolesta tai perheenjäsenten puolesta, puolison puolesta, läheisten puolesta. Mullakin on nuori poika, joka elämää Jumalaa, on valtavat lupaukset. Kun Daniel tänä päivänä niin katselee vähän tätä maailmaa, on kyllä käy töissä ja kaikki asiat, mutta kerta toisen jälkeen Jumala muistuttaa niistä lupauksista, jotka hänen elämänsä laskettu. Niistä lupauksista, jotka hänen elämänsä yli. Minä en vaikka pastori on ja niin mä en pysty hänen elämänsä ylitse, eikä tulekaan kävellä. Mä pystyn rukoilemaan. Mä en pysty aina hänelle puhumaan Jumalasta, mutta aina pystyn Jumalalle puhumaan hänestä. Herra, kiitos siitä, että liikut täällä rakkautesi kautta. Kiitos Herra siitä, että liikut hyvyytesi kautta. Kiitos Herra, että sinä olet täällä tuomitsemassa tai jollakin tavalla merkkaamassa meitä, vaan sinä olet rakastamassa meitä taivasten valtakunnan. Kiitos Herra, että saan oikein siitä kokemuksesta, joka itselläni on, julistaa näiden ystävien elämään ja vaikutusalaan. Jeesus on täällä ja taivasten valtakunta on tullut lähelle. Meillä on mahdollisuus kääntyä. Meillä on mahdollisuus nähdä ja kokea hänen valtasuuruuttaan. Siunaa Herra tänään meitä ja anna meidän tuntea sinun rakkauttasi ja muutosvoimaa. Näet meidän perheenjäseniä, ystäviä, läheisiä. Siunaa Herra ja anna Herra meille sellainen aika tähän maahan, että kaikki kyselevät sinua. Kaikki etsivät sinua. Kiitos Jeesusta liikuttaa keskellä. Mä pyydän, jos pastori Kari, vaikka me ollaan ystäviä, niin hän on tässä pastorina ja työntekijänä, niin tuletko vielä rukoilemaan, jos haluat johdattaa vielä ikään kuin yhteiseen, vaikka synnin rukoukseen tai tämmöiseen synnisen tunnustukseen, niin johdata meitä. En nähnyt enkä tirkistellyt, kuka teistä kättänsä kohotti, kun Markku pyyti nostamaan kättä, mutta tehdään yhdessä semmoinen syntisen rukous. Sä, joka sydämessäsi nostit käden ylös ja haluat tänä iltana, että Jeesus Kristus tulee sun sydämeen ja tekee täyssiivouksen siellä, niin yhdy tähän rukoukseen ja toista yhdessä
Markun kanssa sen puhun yhdessä rukoillaan. Ja rukoilet tällä tavalla. Rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Tuu tässä hetkessä sun eteesi. Tule tässä hetkessä sinun eteesi. Tahdon antaa elämäni sulle. Tahdon antaa elämäni sinulle. Anna Herra minulle anteeksi. Anna Herra minulle anteeksi. Luo uutta. Luo uutta. Anna minusta tulla Jumalan lapsi. Anna minusta tulla Jumalan lapsi. Kiitos Herra, että saan syntini anteeksi. Kiitos Herra, että saan syntini anteeksi. Anna voima seurata sinua. Anna voima seurata sinua. Anna mun tuntea sinua. Anna minun tuntea sinua. Kiitos, että pelastat. Kiitos, että pelastat. Kiitos Herra, että mä saan tässä hetkessä oikein Jumalan palvelijana julistaa jokaisen ystävän synnit anteeksi Jeesus sun nimessä ja sovintoreidessä. Kiitos Herra, että jokainen, joka sydämestään rukoilee tuon rukoukseni, saa tietää, kun on siirretty Jumalan valtaan. Jumalan valtakunnan valtaan. Jumalan lapseksi. Ja kiitos Herra, että nyt ei ole kysymys tunteista, jotka tulee ja menee, vaan kysymys on siitä, että tahdon seurata Jeesusta. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.